katsojat siellä kotona ja täällä studiossa. Heikki on nyt elämänsä pisimmät 1,5 minuuttia tuolla takana valmistellut pikahahmoa. Toivotetaan tervetulleeksi pikahahmo! Paljaalla mennään! Terve! Terve! Kuka sä olet? Mä olen Rauni Molberi. Vai niin? Oletko sä mies vai nainen? Mä olen, kyllä. Paljaalla! Jaha! Onko sulla joku ammatti? Ei mitään ammattia. Olen kainaloiden tuulettelija. Jaha! Sä oot tämmönen kainaloita tuulet. Minkä ikäinen sä oot? Mä oon 32. Mistä päin sä oot kotosi? Espoosta. No niin! Paljaalla! Saanko lähteä? No niin! Hyvä naiset ja herrat! Pikahahmo Rauni Molberi lähtee Paljaalla tohon suuntaan. Hyvää matkaa! Käydään pienellä katkolla! Paljaalla!